vauvasta vaariin. Että alkuun ensin tietysti, kun tulee syntyy, niin lapsellehan monesti avataan ensimmäisenä se tili. Ja sitten kun hän kasvaa siitä, niin tulee sitten ne ensimmäiset kortit ja mobiilipankit ynnä muut. Ja sitten kun saa sen oman tienestin, lähtee siitä 15V tai miten se nyt kesätyöt, niin sieltä sitten tosiaan tulee niitä erilaisia palveluja, mitä tarvii. Ja sitten tulee opintolainat ja ehkä se isoin kohta, missä sitten pankkiin ollaan yhteydessä, on se oman kodin perustaminen, jolloin sitten tulee tämä asuntolaina sieltä sitten kuvioihin. Ja siinä me ollaan isossa roolissa monesti niin kuin asiakkaiden kanssa, eli heillä ei hirveästi ole välttämättä sitä tietoutta siinä vaiheessa vielä, että mikä se laina ja miten se menee ja mitä mahdollisuuksia on ja miten, että siinä mä ainakin koen, että me ollaan suuressa roolissa niin kuin yleisen tietämyksenkin kanssa sitten heille ja yritetään opastaa heitä sitten parhaan mukaan, että ei vaan niin, että ollaan se vastapuolella niin sanotusti pöytää, vaan että ollaan siinä vierellä kulkemassa sitten, että sanotaanko niin, että ihan loppuun asti sitten, kun on näitä eläkeläisiä, niin sitten heidän niin kuin toiveitaan ja yritetään tietysti olla niissäkin mukana ja sitten se valitettava lopputuloskin sieltä sitten, että on nämä sitten, kun kuolema kohtaa, niin sitten sekin on iso asia sitten monelle sille sitten ehkä, no tietysti se, joka perukirjoitukset ja tämmöiset sitten, että nekin on uusia asioita monesti ihmisen elämässä, jolloin sitten nämä kuolinpesä ihmiset, niin harvoin ovat niin kuin tietoisia, mitä siinä tapahtuu ja yritetään siinäkin olla sitten apuna ja auttaa, miten tämä kaikki toimii, että ihan sieltä vauvasta vaariin asti tosiaan ja sitten kuolemaankin asti sitten ollaan vierellä kulkemassa. Meillä niin kuin siis Sievissä osuustoimintaa on ollut 120 vuotta, nyt tänä vuonna tulee täyteen, eli ensin lähti niistä osuuskassoista ja kassat yhdistyi sitten yhdeksi ja sitten tuli Sievin osuuspankki ja se eli pitkään niin sanotusti itsenäisenä Sievin osuuspankkina ja sitten yhdistyi Pohjanmaan osuuspankkiin ja edelleen pidetään osuustoimintaa yllä täällä Sievissä. Osuustoimintahan on sitä, että pyritään näitä asiakkaita, jäseniä palvelemaan mahdollisimman hyvin. Jos ajatellaan sitä, miten tämä Pop-pankki ryhmänä on pärjännyt, niin sehän on jälleen kerran saanut sen parhaan arvosanan tästä asiakaspalvelusta. Ja se on minusta sillä juurilla me ollaan lähdetty tätä toimintaa aikanaan, tai isät ja esi-isät, toimimaan. Ja sillä ollaan edelleen, että se asiakas on se tärkein, eikä niinkään se maksimaalinen hyöty ja voitto, vaan semmoinen balanssi ja kokonaisuus, että ollaan edelleen asiakkaita ja jäseniä varten. Tulevaisuuden ennustaminen on aina vaikea sanoa joku viisas aikanaan, mutta tässä on monenlaista kehityssuuntaa ollut jo siinä aikana, kun tämä ryhmä on ollut olemassa. Ja alun perin sitä lähti aika itsenäisinä pieninä toimijoina, mutta sitten tämä sääntely teki sen oikeastaan mahdottomaksi. Ja tarvitaan tämmöisiä leveämpiä hartioita sitten hoitamaan se sääntelypuolen, se direktiivi-tsunami, mikä siellä on. Ja siihen on sillä tavalla sopeuduttu ja uskon, että tulevaisuus on ihan hyvä, mutta se vaatii sopeutumista ja tarvitaan tehdä tärkeitä ja viisaita päätöksiä. Että ei mennä aina massaan mukana, vaan se, mikä näyttää ihan, sanotaanko maalaisjärkiä, tarvitaan edelleenkin. Silloin on pärjätty aika hyvin tähän asti.